vuosittain ykkösdokumentti Syrjinnän oppitunti, joka seuraa konkreettisesti yhden koululuokan reaktioita syrjintään. Se kertoo kanadalaisesta ala-asteen opettajasta, joka jakoi kolmosluokan oppilaat lyhyiden ja pitkien ryhmään. Kahden päivän aikana lapset saivat kokea, miltä tuntuu olla syrjinnän kohteena. Kokeilu osoittaa, miten hämmentävän nopeasti lapset omaksuvat syrjinnän kaikki ne ikävine sivuvaikutuksineen. Heti syrjinnän oppituntidokumentin jälkeen nähdään vielä ohjelman lyhyt jatko-osa.